Kappas, morjesta morjesta vaan. Moi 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 juuri sinulle siellä. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Toivottavasti tykkäät sisällöstä. Ja muistapas ja muistakaapas joka ikinen ilta katsoa, onko live-lähetykset tulilla niin sanotusti 8-9 maissa välillä suurin piirtein. Livet aina ovat. Yleensä ilmoittelen etukäteen kyllä videoilla, mutta paljon mahdollista, että livet on myöskin ilman ilmoitusta. Jotenka joka ilta, muistakaa tarkistaa ja olla linjoilla 8-9 välillä. Jep. Ja muistapas tilata myöskin kanava, jos sitä et ole vielä tehnyt. Arvostan suuresti. Kiitos. Oikein mukavaa pikkulauantaita, aurinkoista sellaista, vaikkakin tämä Premium Pizza Romanella nyt hieman näyttääkin tummalle, mutta ulkona on onneksi valoista ja aurinkoista ja lämmintä. Tämän olisi pitänyt olla tuolla uunissa noin 5-7 minuuttia. Hieman unohtui. Tämmönen todellakin tarkoituksena on nyt testailla, mutta. Tämä nyt on hieman sitten tummempi versio Premium Pizza Romanellasta. Säätämässä olin tuolla tietokoneella, niin unohtuihan se tietenkin. Premium Pizza Romanella with mozzarella, smoked ham, olives and rocket salad. Kyllä. Minäpäs vetäisen muutamat slaissit. Siitä niin. Voi hitsien hitsi. No. Sattuuhan niitä nyt varmaan. Maailmassa vakavempiakin asioita. Joo. Kyllä tää on melko mielenkiintoisen makuinen. Aika semmonen, sanoisinko, että parikohan tässä on rasvaa. Siis katsotaanko ihan tälleen porukassa yhdessä. Ja Lidlistähän tämä on ostettu. Jaha. Tää pizza on 380 grammaa. 31,5 grammaa rasvaa. Kannattaisi varmaan siellä kaupassa katsoa, ennen kuin rupeaa näitä ostelemaan, niin ravintoarvot. Suuhun jää semmonen oikein samalla niin kuin jotain HK:n sinistä lenkkiä kylmänä, niin semmonen tali ihme pyörimään jää suu. Suolaa 6,38. Ja paljonko se on se suositus aikuisilla ihmisillä vuorokaudessa? Mitä se on? 5 grammaa? Paljonko se on? Minusta kuulkaa se tuntuu, että tää oli ihan hyvä, vaan että tää niinku vähän kärtsähti. Tän piti mennä näin. Tässä täytyy juuri näin tapahtua, että minä en tätä syö. En syö. En. Enempää. Todellakaan. Thank you.
Arvosanaksi 0/5. Never, ever again. Ja muistakaa, tänä iltana kello 9 reikä leipä live pärähtää tulille. Ehkä pelataan pimpelipompeleita. Ihan todellakin muutamien kymppien juttuja mä oon kotiuttanut. Fyrkat mitä siellä oli, millä pelailtiin. Ehkä 5, 30, 40, 50 ehkä laitan ja pelataan. Mutta jos voi olla nyt semmonen ihan vaan pelkkä höpöttelyjuttu, niin katsellaan vaikka meikäläisen vanhoja noita YouTube-videoita. Tai jotain muuta keksitään. Ja on mulla yksi semmoinen pikkuinen näyttämisjuttukin teille, mikä täytyy näyttää. Mutta siitä ei vielä sen enempää. Mutta en suosittele kyllä, vaikka ei olisi palannutkaan tämmöistä premium pizza romanella. Rasvakasaa, suolakasaa, never ever again. Tänä iltana keskiviikkona kello 21 reikä leipä, olkaapa linjoilla. Morjente. Kiitos, että katsoit videon. Jos mielelläsi on jotain kysyttävää, jotain asiaa, haluat kenties ehkäpä tietää jotain pimpelipompeleista tai muusta sellaisesta, laitappa sähköpostia. gargamies80@gmail.com. Ihan milloin tahansa voi laittaa. Ihan milloin tahansa.